talon etupuolen piha, kuin myöskin etelä- ja pohjoispuoli on ihan jo valmiiksi rakennettu aika pitkälle. Mutta tuo länsipuoli on täysin rakentamatta. Sinne olisi tarkoitus saada jotakin oleskelualuetta. Tässä on tämä nyt minä talon sivusta kohti pohjoista käytävää myöden. Täällä on tämä autojen parkkipaikka. Sitten autotallin käynti tuossa. Tästä meillä menee raput, josta olisi käynti sitten pohjoispuolelta sille patiolle ja sinne vajaosastolle. Tässä on tämä. Ja vielä saunan ovelta näkymät. Siinä on 10 kuutiota puita kaadettu talon ympäriltä. Tamppaustelineen takakulmasta, tai siitä lähti se liiteri sit suunnilleen tonne eteenpäin. Tässä on sitten näkymä tonne suoraan länteen. No, valasin varmaan menee pois ja nämä telineet tästä. Sitten se jatkuu tänne. Lähestymme lounasta näkymällä. Näkyy jo etelään päin, kuvataan tässä nyt etelään päin näkymää ja täällä näkyy tämä talonkulma. Tämä on terassin päädystä nyt kohti taloa suoraan noin 5 metriä, vähän runsas. Tästä mä käännän kameraa pohjoista kohti. Tässä on tää saunaterassi, mikä ilmeisesti jäisi pois. Puupino siellä takana. Siinä on tamppaustelineet. Tähän tulisi se patio ja semmonen, ja jonnekin näille vaiheille sitten tulisi se näiden mäntyjen paikkeille, sitten tulisi se vaja ja liiteri.